No niin, pelataan Pleikka Minecraftia Mass Effect. Eli aloitetaan. No niin. Eli tää näyttää vähän. Mä oon yhden kerran käynyt täällä, mutta en oo katsellut vähän, että mitä tässä on. Tää on K18 peli Electronic Artsilta. Voi ladata Originista tuolta. Mä en oo ymmärtänyt, mä vaan kerran latasin SimCity Diagicalla, niin tuli eteen tää peli. Ja kattokaa nyt, kun hienosti tehty. Joo. Täällä on tämmönen ihme putki. Sitten täällä jossain oli ovi. Olisiko ollut täällä? Täällä. Täällä on joku laboratorio, bla bla juttu. Tai joku tämmöinen. Kato, tässä on tämmöinen. Ja nää on hienoja. Tämä rautatanko. Se on tommosta. Se on just hyvä, semmoinen mitä mä oon toivonut. Täällähän voisi vaikka tehdä jonkun Iron Man jutun. Täällä on joku huone ja joo, käydään tuolla ulkona. Täällä on kyliä. Tämmösiä taloja on kylissä. Ja tämmösiä kyläläinen. Tai tommosia kyläläisiä. Pääseekö tän sisään jollain tavalla? Näyttää ufolta. Ei täällä kyllä oo mitään. Näin matala. Tää on ehkä vähän liian hyvälaatuinen. No, pidetään samassa tää kamera, että ei rikota kameraa. Niin tänne meidän piti päästä. Eli mistäs tänne päästiin? Tässä oli mun mielestä tässä jossain ovi. Tai sit mä voitaisin rikkoa tosta ja mennä avaruusasemaan. Hissi. Nyt me olemme avaruusraketissa. Voi juukelis kuukelis, kuin korkealla me ollaan. Olen laskuvarjohyppääjä. Ja laskuvarjo pois. Au. Maa on kyllä aika ebin. Mitäs toi? Ei oo lunta. Rautamalmi. Eiku, onks toi muuten maata? Eiks maa tässä? Oh. Toi näyttää olevan hiekkaa. Ei oo hiekkaan tommoista end-tyylistä. Mitä se? Se on äärikiveä.
Ollaanko me nyt niinku maanpäällisessä endissä? Se on siistiä. Mutta hieno paikka täytyy sanoa. Niin. Joo. Mutta mun pitää vielä oikeasti katsoa tätä tällä videolla. Siellä on noin Kattokaa, tästä menee pilvi. Kato, tää ei liiku. Ei vaan. Mut haluatteko te nähdä yhden jutun? Et pilvi ei liiku. Senhän näkee tosta. Oota. Kato, ei se liiku. Mut nyt lähdetään. Oh no, tästä mä teen tulivuoren, mutta en nytten. Vai joskus. Mutta moro!